Kyllä mä oon tyytyväinen. Koska se, että ei mun käsittääkseni nämä palvelut ei ole mitään turhia palveluita. Ihmiset tarvii nykyaikana vähän turvaa taaksensa. Minä olen Marja Tuori. Mä oon eläkkeellä oleva sairaanhoitaja. Tämä paikkakunta on Sastamalaa. Ja Sastamalan Kiikoisten kylä. Mä asun yksin. Eli mun tarvii tällä mun omalla pienellä eläkkeellä tulla toimeen, niin jos tulee jotain katastrofia elämään, niin kyllä se on ihan hyvä olla joku tämmöinen turva takana. Ensimmäisen kerran elämässäni kuulin MySafetystä 2013, kun mulle soitettiin sieltä ja tarjottiin tätä mahdollisuutta ottaa tämä palvelu. Ja esimerkiksi jos mä hävitän hukkaan mun rahapussin tai kameran tai kännykän tai auton avaimet, niin mä oon laittanut niihin joka ikiseen mun arvotavaraan MySafetyn tarran, jossa on se mun oma henkilökohtainen koodinumero. Eli että jos mä pudotan ne johonkin, niin ihminen voi ne laittaa postiin ja se menee MySafetylle. Ja MySafety ottaa minuun yhteyttä ja mä saan ne takaisin ne mun tavarani. Tämä ID-turva nyt ainakin, sehän on tullutkin, mulle tulee sähköpostiin ilmoitus joka kuukausi, että kukaan ei ole niin kuin mun näitä tietojani kysellyt mistään. Viime talvena loppuvuodesta mulle tuli sieltä MySafetyltä tieto, että joku on kysellyt mun tietojani. Mä niin kuin ihmettelin ihan oikeasti, että mikä tämä on tämä homman nimi, koska sen firman kanssa mulla ei ollut mitään tekemistä. Sitten mä selvitin sen firman, mä hain sieltä puhelinnumeron, mä yritin soittaa sinne, mutta kukaan ei vastannut. Mä aloitan tekstiviestin siihen numeroon ja sieltä otettiin minun yhteyttä. Ja se selvisi sen puhelun jälkeen, että se on ollut tämmöinen inhimillinen erehdys siltä sen firman työntekijältä. Ja hänen esimiehensä soitti vielä ja pyysi anteeksi ja selvitti, että mitään ei ole tapahtunut ja luottotietoja ei ole käytetty mihinkään. Ja asia jäi niin kuin siihen. Kyllä, mä uskaltaisin suositella kavereilleni MySafetyä. Se helpottaa elämää just silloin niiden ikävien tilanteiden kohdalla. Paljon helpommalla pääsee kuin asiakkaana MySafety.